No joo. Nyt on kuunneltu Suomi, mikä Tanskapeli. Sehän meinasi taas pikkusen niin legendaariset käyvät tuossa lopussa, vaan onneksi sai tyhjiin yhden. Jos ei ole saanut maali, niin varmasti olisi Tanskalta soittanut. Olisivat paskoneet niin sen mikä Itävalta-peli. Voi pyhää sylyviä kaksi muuta tytärtä. Sehän on uusi viikko ja uudet kujet. Kello on 10:50 illalla. Ja tuosta vähän tilaa ahtaa sun lanssi, niin siitä kelekkon puita tuossa. Tää yhden kuorman siitä kävi hakkeen, sitten yhden kuorman kontoruttaa otin tuolta yläperältä. Ilma on kyllä kuin morsiin, pilvetön taivas. Mä kerkesin aurinkolaskuhommat mennä sivusuun, kun tuo oli tuo jääkiekkohomma tuossa niin prio ykkösen. Joo, vaan on eri mukavaa kuin valossa. Tää pahimmolleen hämärtää nytten. Tietenkin tähän aikaan se ei täällä rannikolla on tässä. Täällä ei niin killata tuo aurinko, vaan tuolla se, kun mennään ylemmäs, niin siellähän se paistaa. Ei se maa nyt enää näkyy, tuosta se täys näkyy, jos se näkyy. Ei kyllä se sen verran laski alas, ettei sitä näe. Mä ei tarvi pari viikkoa, niin se taittaa tässä rannallakin näkyä tuota. Puolen yö aikaa aurinko. Juu. Mulla on tässä on. Savota tulee kohta vastaan, mutta se on tuossa. Vaijeriaijan toisella puolella, mutta käyvät tuossa mäjen päällä, siellä on se kääntöpaikka, niin käy siellä kääntämässä ja tulee sitten takaisin päin. Siinä näkyy puustoa. Näin tuolta mäen päältä otin yhden kuorman, josta tämmöinenkin tuosta alhaalta nyt ottaa, kun siinä oli niitä, no mehtäänpää oli kaikki nuo leimat. Niin kävin kääntelemästä, niin minä tuosta otin sitten törmän päältä, minä että tulepa siihen nyt tilaan. Tää nyt tuosta alhaalta ottaa kuitenkin. Kuitenkin, kun se oli niinkö tarkoituskin. Kato vaan perkinen sivulleen. Pisteys vastaan. Sillä on tuolla asfalttiveto. Eikö me mahtaa jyrsiä nyt, niin taas tuota ne puoliperäkippiaatot, niin niillä taas jyrsin tavaraa olla tuota kyydissä. Minä en tiedä, mistä asti ne tuolta nyt jyrsiä asfaltia laittaa. Tähän tulee nyt aika pitkiä vetoja vissiin, kun aika uraanehan se kyllä on ollutkin tuo E4, niin johan tuo aikakin jo tuota vettä uutta pintaa. Sieltähän ne lotsiauto tulee justiinsa tuolla. No, mikä on vaihe tänä päivänä arvot?
Tämmönen pikku. Pikku lenkura käydä tässä pyöräyttämässä. Ei sillä tai enää, tai eikä ne varmaan enää olekaan, kun ne en mahtanut olla nyttenkään tai ajaskunut tuota kovin pitkiä päiviä. Tai yhdellä vuorolla ajaava. No yks niitä koneporukata, mitä oli yllä Saari-Savotallakin. Vähän hankala perruuttaa tuossa. Niin no nyt se varmaan vähän helpompi, kun ei enää aurinko paista, vaan äsken kävi hakkeen, niin kylläpä oli melko tuota työläs tuota kääntää, kun koko ajan aurinko paistoi silmiin, kun yritti peilejä tsiikaa. Siitä vähän pitää jättää vähän ettäämälle, kun toinen verä ja aukki ja tuota tänne päin. Toinen tuonne päin. No. Melko justiinsa on tuu. Melko justiinsa on tuu, että se aukki ja tuo ketti. Linja-autohan veti laitoja myöten, kun kuului tuota pärinä. Rattaat meni tuossa porojen juomakuppien päällä, suolakuppien päällä. Täällä on ravillut työvaloja päälle tänne. Enpä minä täältä pysty muuta ajamaan kuin havuja nyt. Mäntytukkisaha on kiinni. Kuusitukkisaha on kiinni. Tai ei ole aasisaho, ne on tältä päivältä jo sulkeutunut. Minä en tiedä mikä tämä on. Onko tämä joku taivaan aikainen? Mikähän asfaltti tässä on? Olisiko tuo niitä vanha nelostia silloin joskus? Ei hullussa. No, on mikä on. Onko tää vaan ajettu sitten tuota asfalttirauhetta? En tiedä, mutta kovaa tämä ainakin. Katsotaan, mä näkkiin tänä tuota konemies. Ei siinä vissiin. Kyllä ne vissiin on tuota. Kyllä tämä on vähän. Tää vähän koukkia tuosta. Jättäneet tuohon noita ojapuita, vaan mitä puita nuo oli, on kattossa. Vähän koukkia täältä enempi. Ennenkään ne piruuden puun päälle. Taisin vissiin vähän rengas kääntää sitä. Tässä kun pitää tänne, niin siinä on puun päätä on niin pitkällä sitten tuossa. Koukkasinko minä liian paljon tuonne oikeaan laitaan? Nuija, nyt tuosta. Mulla äsken edellisellä kuormalla niin ei sattunut niinkään. Voipi sanoa, että ei mitenkään tähän tämä auto kyllä. Miten ne äijänkään?
Se on vielä hitto kärryn perässä liian kaukana tuo. Katsotaan. Siis sehän menis tuonne, jos ei just tota... Tukkipino tuolla toisella puolella, milloin pitää keula, kääntyykö se liikkaa. No. Mä otan koukkaa. Tää harvo, oho, nyt se kääntyi jo liikkaa. Harvon pitää niin tarkon perruttaa, että joutuu yläpeilistä tulemaan. Kuolleen kulman peilistä. Sitten kun tuonne katot liikkaa tuonne tuu oikealle päin, niin se kärry sitten kääntyy miten sattuu. Saas tälleen eteenpäin ajamalla tuon kärryn tuonne lähtemään niin kuin pitää. Nyt on se mennyt. Kai. Tuolle kääntyy. Ei se mene vieläkään, mutta pukata linkkuun tuota kärryä. Käyttää näitä, että minä osaan keulalle lisää tilaa. Noin. Siitä se meni. Minnehän tämä menee? Eikä sitä oikein kummallekaan puolelle niin kuin linkkuun päästä kääntymättä kärryä, kun se on kivet molemmilla puolella. Nytkin on tällä kakkosakselin kohdalla. Tässä on tästä niin kuin vähän linkkuun kääntymättä. Ei mennä sen ilki. Ei tohi. Noin. Mitä se käy? Pitää ottaa tuolta alhaalta nyt noita puita, mitä minä alun pitää, olin tänne tulossa hakemaan. Tätä numeroa mulla ei ollutkaan, minä itse hakkiin tuu. Itse hakkiin tuohon tietokoneelle. Saa lastattua. Ja muutenkin nyt kun laiskuus iski, niin mennä tuohon portin kuppeeseen. Onpahan tuota sääkyttelemässä elukoita siitä. Ei mene siitä pääse mihinkään, kun on pinoja tiellaata tähän. Eivät pääse tuosta, otetaanpa täältä. Näkään mennä sitä perruuttaa tuolta, vaan on se piruun. Väärälle puolelle perun kaarattaa tänne ja sitten tuonne vielä jos toiseen suuntaan. Missähän se raja? Se oli se pikkutukkipino siinä alla. Pitää olla siinä. Noniin. Aletaan mä puuhastelemaan siinä. Tämä on kun minä korjasin viikonloppuna nyt tämän. Niin se on kuiva nyt. Ei tuota ennen. Turruta alle. Tai kostu. Kostu. Kerrankin oli joku joka kostu. Ja sekä nyt on nämä roiskelle. Muistaiskohan tuota kulunut tuo kiskon. Tämä on justiinsa tämä, kun kuluu tuo kiskon, niin se ei. Pitääkö tuo ottaa pois? No, tehdään kuorma kuitenkin. Katsotaan sitten, jos muistat.
Joo, niillä on tuota... Tosiaan sitä vurtin. Tiivistysnestettä tuu sylinterin kanteen. Eikö tuohon suodattimen kanteen? Sehän rupeaa se piru pitämään. Ja sylinterikin on ovessa vielä paikalla. Ja kylmähi on. Oho. Joo, ja sitten laitan tuota 5 litraa moottoriöljyä hydraulisäiliä, niin voin sanoa, että onko eri nosturi. Kyllä se huomaa, kun se karat saa voitelua, niin on pehmyt käyttö. Pehmyt käyttäjä reagoi paljon nopeammin, kun se voiteleehan se tuota säätimiä ja kaikkia tuolla. Suosittelen, jos et raski mitään X1R laittaa. Niin, ihan moottoriöljy, minä panin 10-40. No se nyt on oikeastaan ihan sama mitä moottoriöljyä se on, kun se on. Se on kuitenkin jokainen moottoriöljy on voitelevampaa kuin hydraaliöljy. Hydraaliöljyssä on voiteluominaisuuksia olemassa. Ja jalaksetkin on, miten sattuu. Ja tuluvatilanteesta heti päivitystä, niin vesi alkaa olla aika korkea. Suomeen menevä tie oli jo, Aavasakselle menevä tie, niin oli jo. Oli tosiaan mennyt yli tie ja vesi. Nää kävi sunnuntaina Suomen puolella kaupassa, niin 30 senttiä oli vielä asfaltin reunaa matkaa, että sen verran alhaalla se oli niin tien laijasta se vesi. Ja tässä on niin kauheita seipäitä taas tässä pinossa. Onko tämä vain tuota... Eikö oli se pitkä? Sievästi sermiä vasten työntää vähän, että ei jää tuota kirskuttamaan. Pyörikääpä hän nyt siitä. Tää on torstainen jännä ottelu, kun se on Suomi-Ruotsi melko varmasti on. Kvartsfinaali neljännesvälin erässä. Tää ei vissi sillä huomisella Sveitsin pelillä enää ole. On kyllä mitään merkitystä. Kavereillähän sitä tulee aina irvailtua siitä, että tuota, varsinkin jos Suomi-Ruotsi on vastassa, niin tuota, saa on aina sanonut minä, että minun joukko, että se pääsee aina jatkoon. Ei, on se joten niin se on niinku, ei sitä osaa Ruotsia. Ruotsia tuota kannustaa sillä tavalla. Mukavaa sitä vähän huuottaa porukkaa. Sanoo, että minä kullakaan jatkuu peli. Ei sitä osaa olla tosi.
nytkin se radiosta kuulunut mistä tuo peli, niin oi saakelikon komiasti valoja tuossa yhdessä asfalttiaassa. Niin mulla oli katsomo päällä ja peltoreilla kuuntelin sitä peliä. Olemana tuo ominkin. Säkkikään tältä mitään läpi. Mahtaa niin hiekan pölyssä olla kuin muutaman kymmenen kilometriä eka kuormalla niin sarateita ajaa. Mikä nyt ollaan? Ja se jännä, miten kyllä se tuntuu niin semmoiselta niin paljon keveämmältä tämä nosturi, vaikka sähkövivuutesi joten niin kuin tuntuu näissä vippussakin mukaan, että tämä on niin kuin keveämpi käyttää, vaikka se on keveä ollut koko ajan tietenkin. On se selvä, kun ei tarvitse samalla lailla liikutella kuin aikaisemmin. Paljon herkemmin se vaikuttaa. Sitä, paljon semmonen tarkempi. Sitähän voi kyllä ottaa vaikka 20 litraa moottoriöljyä. On se arvokasta 20 litraakin öljyä. Mutta jos se kuiten auttaa ja voitelee tuolla paikkoja, niin esimerkiksi tässä on nyt tässä lämpimillä kelleillä, niin se alkaa hytin nostoa jumittamaan päälle, hytin nosto karraa, siinä se huomaa ensimmäisenä sen. Ja sitten tulee vipuja, kun jo tukijalkoja levittää, niin se huomaa heti vippussa, niin paljon keveämmin liikkuun on vivuttu alalohkoon. Satanan koivu on tuossa vasemmalla puolella, niin se kuuluu kiriskuttavan kuin kääntää. On melko rapeaa kuusikko. Paina mitta. Nyt siinä alkaisi olla täys paino. Kaikki olsraitti. Saatais hyvät pohjalliset siihen heti ekaan kaahalle, että ei mitään. Tuo on just tuommoisia. Piruoksia. No. Ja sitten kun on niin piru sitkaat, että ne ei mene poikki vaikka mitään tehdä. Tämä on tämmönen mukava viikon aloitus. Tuolta saa tuo ensin reilu 100 kilometriä. Sitten tästä 30 kilometriltä pari reissua, kolme reissua, mitä näitä kehittää sun tai.
tehtaan lähi purkutoimiin kuin junan vessa, kun silloin tuota laiva on tullut, niin ne nyt tuota kahdella koneella purkaavat siellä. Vaikka ei siinä kyllä koskaan ennenkään mennyt hirveästi aikaa. Mutta nyt tuota, voi sanoa, että ei kerkeä kätinkejä juuri koukkuhille, puikkareihin laittaa. Kirukuna on nyt tieleppään kallella nämä puut. Ei satu niinkö heittämällä kourat. No. Ihme kun tipahti. Nämä on niin pirun hapraita nämä puut, että ei nämä tuota... Näiltä kestä oikein niinkö... Ikään jälleen saa suokitaan. Hirveesti pystyn niinkö... käsittelemään näitä, niin ne rasahtaa heti tuota. Poikki. Tää on vähän niinkö kippeätä tavaraa käsitellä. Se levimmille vesille. Tää nyt ommeaks. On tilaa pyöriä taas tässä. Vähän se aika. On pellaa kyllä niin terävästi nyt tuu liikkeet sillä. Tottelee kyllä heti. On se leivä kun sääjiin saavi kunnolla rasvaa voitellua, niin se tuota mennee se eri herkäksi. Kontortaa tuon lastiin, niistä saa kun 50, vähän yli 50 tonnia. Äskettäni oli täynnä, oli tätä tuoretta puuta, niin ei sitä ollut 40 mitään sitä.
48 tonnia. 48,5 tonnia. Semmosta ei ole tattu. Taas tullut veräjä kiinni. Tuossa aamulla tuossa Haaparannan yläpuolella niin joku suomalainen aato kärryn kaato, kun minä en tiedä mikä siinä oikein tapahtui, kun joku pammaus siinä kuului siinä videolla, kun minä sain WhatsAppiin videon siitä, niin oli hurjan näköinen tilanne. En tietenkään ala sitä laittelemaan enkä lähettelemään kellekään. Eikä sanoa, kenen vehkeitä ne on, mutta kirjoittako, että kenen vehkeitä ne on, kenen on, mutta oli pahan näkö. Oli siinä talon risteykseen talon risteyksen kaatu se kärry, niin talon valvontakamerassa näkyy se kuva video. Otetaan täältä, niin saa minulta. Pikkutukkeja tuohon näköönsä. Onko ne minkä tyviisiä? Pannaan taakse. Nousee niin pystyyn vähän niin. Laittaa, kun se roikkuu noita oksia, pannaan tuohon. Löytäisikö se semmoisia mukavia puita tuohon laittaa? Että jos niin oksia, niin tarvitsee alkaa tartsania leikkimään ja roikkumaan ja rimpuilemaan tuohon kuorman kyleen. Niin joku mega haarikas, että se ei tietenkään asetu mitenkään. Pannaan sen auton päälle, kun se. No, jaa, mulla on yleensä. Auton päälle, kun se on kuitenkin punnittu kyytti. Tuosta tuo tyvi takaa tyvi pohjassa. Sillepä. Nyt ollaan siellä päin.
Eikö te jaksa huilata, kun on kuiva ylälape? Tuossa jo vastaan mekin. Saahan niinku panna kaas. On se tuo pöly kyllä semmonen, se tarttuu joka paikka. Ja kun rätillä pyyhkäset puhtaaksi tuon lasiin, niin se on oikein immee tuota pölyä tuohon lassiin. Tämä on vielä harvennuspuuteja eikä paina mitään. Mä en sitten tietenkään automaattisesti paina, jos se kuivuvaan maastoon ja kuusikkoon. Ei hirveästi painet tähän aikaan vuodesta. Nähän kuivaa samaan tien kuin pinnaa ajat ja rutiina kuuluu, kun pinnaa on vieressä seis. Täältä lähe pikkutukkia matkaa. Yhdellä välipuulolla erottaneet vaan tuosta. No! Niin, sillä oli auton ketti. Taas menne kippiahto. Kun minä mietin, mistä päin nämä on tullut, nämä josta alempaa nämä on nämä kippiahtot. Sen verran ruhtinaallisesti on laiteltu ja valoja laitettu sun muuta. Ei ihan semmosia kelpokuljetuksen näköisiä vehkeitä ole. On voimakkaasti on oksia tässä poissa. No. Joo, se tekstityshomma tosiaan kesseliä siitä kans. Mä taisin mainita sille, oliko se edellisellä videolla, Joo, tuo kirjakieltä puhumaan, jos meinaa tekstitykset saa tähän. Minäkin oon testannut sitä, vaan ei sitä tuu tuota, niin paljon jo puhuttua kirjakieltä. Eikä sitä varmaan osaa kirjakielellä edes puhuakaan sillä, että mitä on tekemässä. Se on tää ammattisanastoa. Tuskin kääntää mikään kääntäjä, niin jos minä ajattelin, että minä vaan kolokkaan tuohon nuo puut. Tuskin ruotsiksi ja englanniksi löytyy kolokkaamiselle, niin mitä tuota vastinetta. Tää sillä, että tiedän näistä numeropuista, että miten niitä on täällä. Onko niitä mitenkään? No,
nähdään siitä lähet. No siinä on yksi numero, kun piti jättää ainakin jättää tuo. Jäljelle jäävään pinnoon. No. On se tietenkin ihan mukava kun nyt ottaa amerikkalaisia hittää. Amerikkalaiset, että ne ymmärtäisivät, että mistä on kyse, mutta kun ei mistä kun se kielitaito riitä edes ralli Englannilla juuri se levittämään. Saatikaan sitten vielä, että kääntäjällä, automaattikäännöllä, niin. Eivät varmaan ymmärrä vähän senkään verrattuna, mitä jos puhuisi. Että pääsisivät jyvällekin, että miten huopi niin helpommin tehdä vehkeellä töitä, kuin mitä heidän niitä hakee vehkeitä sun muita. Millään ne toki tietenkin hekin kahtoo videoita. Nauraahan ne varmaan meidän vehkeellekin, että tuommosia, mutta ei meillä kuitenkaan tuota... No, tietenkin se on joku oksahanka siinä, mihin se jää tuo kettikin. Vai ei meillä kuitenkaan niitä... Hakeaatoja pystyy nostetaan, niin kuin siellä nostetaan, joten se on maassa samaan tavalla. Pitääkö se ihan kokonaan aukasta koora, että se irtoaa? No. Tietenkin niin paksu oksa, niin otetaan niitä ronioksia, että halunnut luistatella. Jääkiekko on vielä. Eikö se Ruotsihan on puhtaalla pelillähän se on pelannut. Mutta se on jännä on Suomi-Ruotsi aina kohtaamista. Vaikka kuin paskasti Suomi on pelannut alakulohkossa on muuten. Sitten kun jossain välierissä tulee, Tanelis välierässä vastaan Ruotsi, niin aivan eri lailla pelaava. Että se on vissiin vähän niin kuin kunniakysymys, että ne pitää saa rökitetty. No nyt se levää siitä. Pelaatte sitä koulussa ei sählyä, niin piti ne rinnakkaisluokka aina voittaa, naapuriluokka. Täytyy tuolta tuo siivota, että se... Noin. Ei purkaavu koko opinto. Täytyy vielä ottaa sitä vähän.
Ei ihme porukkaa. No. Ei aleta sen enempää torvosta. 29 kilometriä on matka. Ei ole edes kahvikupin hintaa se, mitä jääpi kyytistä pois. Jos jääpi. Oi, tulikohan ne molemmat kettiin. Tuli ilmeisesti. Huomenna tuota ja minä tein, onko kellään rantakuormaa päällä, niin hän saa huomenna tulla tukkia tältä ajaa. Taitaa tyhjänä olla kaikki aasut. Ja aikoina se meidän Volvo oli kuorman päällä. Sehän ne ainakin tulee ajaa. Mä en tiedä, tuleeko ne täältä ajaa. Kyllä ne varmaan pitää tulla, kun kerran tilaa ahtaus on, niin pitää tältä muutakin saada pois. Mä menen illalla pystyn muuta ajamaan. Massapuit. Silviisi. Sitten lähdetään siivoamaan kuorman kyljen. Kuitenkin törsöttää kaiken maan vimpoja. Ja oksi. Oksiasta kyllä varmasti. Ei täällä hirveästi. Suoralla putkella. Ai että. Ai että. Kyllä se vain on. Kyllä se vain on makia ääni. Vielä semmonen, joka osaa pakoputken tehdä, että se ei ole semmoinen rautainen terävä käläkätys. Ja tuossa ei matala tuommoinen, että se mahan pohjasta oikein ottaa. Räjättää, niin se on. Se voittaa se tunnen huonon, no tiedätte minkä huono. On melko raitis on tämä ilma. Raitis on, se on kuski. Kuski kävi muuten tuota... En muistakaan milloin viimeksi on. Pikkusen yli 4 kilometrin lenkin kävelemässä sunnuntaina. Sunnuntaina. Pikkusen on pohkeet sen tuntuiset. Turha raju lenkki kylmiltä. Huijannama on ristiroukkelisenä.
No, missä se nappu? Sarrumilla on koetella. Rouskeläppäasennella ja tehdä tuotu suorit. No, nyt kyse meni liikkaa mukaan tuohon kärryyn, vaan valehteleekö se tuo vaaka? No, se oli äsken pikkusen alipainoinen, niin siinä se tasoittuu. Hyvinkun pärissä. Vittu, menikö se noin reunasta mulla tuo kärry? Koukka, se on vähän pöliä. Pöliän mallinen tämä. Jaa, sieltä tulee saatana. Oli siellä koneen miehtöissä. Pääsevät poistun. Mennään tänne tuota. Piilohon. Tässähän täällä on kymppi. Siin. Lääpä jututantu. No niin. Siinäpä. Ajokone kuskin kanssa tuota. Höpöteltiin ja samalla kun laitan. Se on nyt hänessä. Tämä oksa vilapo. Eikö se tuli, onko mulla joku ongelma, kun työkaluja kaivella. Minä ajattelin, ei ole sen kummempi, kun roskeläppä on tippumassa. Se on tämä paha, kun ne kulluu nämä kiskot. Niin minä sen nyt ihan vierestä niin pihteellä puristelin. Se menee nyt seuraavaan kertaan asti. Joo, sanoo, että tuota... Ei tule. Tätä tuu tähän alas, ei niinkö tuu, että minne mulla piti niinkö. Tai mistä mulla pitikin ottaa nyt. Tai käskettiin ottaa, niin sanoi, että ei, että se on loppuun. Saisi tuon kärryn. Reun. Minäpä tuota tekasen tuon. Suorittiin. No niin, nytpä se on suorite tehtynä. Eihän minä tässä sovi kääntymään. Joko se siitä kääntyy? Meni vähän laijasta tuolta mulla. Äskettäin. Liikaa koukkasin tuohon nelostin. Täältä se kyllä tulee. Pitäisi tulla hyvästi, mutta
Käännetäänpä vielä keulalla tuonne, niin sehän vettää. Kato, kärryä toiseen laittaa ja tuosta sitten noin. Missä ne tuossa näkyy jälleen. Minä tätä mä ahas tänne kääntyvä, eihän tämä tällähän ole levää tämä. Levää tämä ristä, niin sillä edellisellä kormalla vähän liian rohki reilusti koukin tuosta. Tai kun näin, kun käänny tänne keula nelostielle päin, niin siinä ei vielä mittaa, mutta sitten siellä mä jäätin liikaa vasempaan reunaan ennen kuin käänsin tähän asfaltille. Se veti sitten kärryn reunaan. Semmosta. Ta. Täällä puotetaan. Siistin näköisiä saraovehkeitä. Minä tiedän, mistä nämä oikein on. Tuo Örnfrakti luki ainakin yhdessä lavassa, että onko se tullut tuosta. Örviikistä. No sehän riippuu kenen. Minä tiedän, kuka se vettää sitä asfalttia. Se on tuonne Peappi vai Skanska vai NCC vai mikä se on, että kenen kanssa niillä on. On tuota sopimukset, nää ne ajamassatkin. Jaha. Siinä näkyy puhe-elinkin soinut tuota. Tuossa. Rauskeläppä operaation aikana, niin. Jatka. Joo, sehän vähän tuota utua meinaa pukaata. Ei se ollut ihmekä, että se tuntui niin raittilta, kun aste pakkasta oli tuossa. Hyi, miten sitä 30 asteen pakkasella tarkenee, kun ei asteenkaan pakkasella meinaa pärjätä. Sehän on aina se sama virsi, kun menee asteen pakkasella. Niin ne tuonne ajaa vissiin sitä. Siellä on tuo murskekuoppa on tuolla. Tää on niinku oma soraottoalue, niin ne sinne vissiin ajaa tuota Jyrsin rauhetta. On sitä makiasti, on vettä joka paikassa. Voi älytön. Tuossa ei kohta tulee tuossa. Tuossa Monspyn tuolla puolella, niin se ei kans hirmu kaukana oo enää tästä nelostista sen vesi. Sen, paljonkohan tuo pitäisi nousta? Se on vähän vaikea arvia, jos siinä kun se on, niin semmonen vähän outo paikka. Ei varmaan, jos 15 senttiä nousee vesi, niin se on tullut. Voi olla, että se tulee jo asfaltille. Nyt kun se nousee se tuluva, niin se nousee niin piru äkkiä. Se on tosiaan, eikö se viime vuonna niin 5 senttiä, kun se nousi tunnissa. Se on melkoinen tuota vauhti. Kaikki tässä on noussut tuolta tuon metikon läpi tänne nelostin laittaan tuon vesi. Hänen väylä on tuolla 200 metriä kauempana. Tässä tämä kurvi. Näkyykö se? Mahtaa näkyä paremmin ilmanvaloa.
kanssa ja rummun läpi pääsee toiselle puolelle, mutta tässä nyt alkaa olla. Ei hirmu kaukana ei oo, että tulee ylitiin tuossa. Voipi se 20 senttiä, 30 senttiä jos nousee, niin. Sitten on varmasti vesi tie yli. Mä kävin eilen illalla kahtoon silloin sunnuntai-iltana. Eilen kun tuossa iltana, nyt ollaan jo tiistain puolella. Niin. Siinä oman kämpän takana kävin Tornionjoen varressa kahtomassa. Vai ei se siinä näki ihan selvästi, että ei se ole likimaankaan, miten oli viime vuonna. Justiinsa eilisessä Facebookin muistossa oli, kun mä kävin kahtoon tuota Suomen puolelle menevää tietä, niin se siinä vesi virtasi tie yli, että se silloin on ollut tuota, niin kuin tasan vuosi sitten korkeimmillaan se tuluva. Niin, mulla oli se merkkikeppi, mutta kun se on... Minä en tiedä, mikä onko se sitten sammaloutunut vaan mikä helvetti siihen tuli, kun ei sitä enää saanut sitä merkistä selvää. Millähän minä siihen jykersin siihen keppiin sitä merkkiä vai ei, se on oli mennyt umpeen, niin saanut se levyttää kuin paljon se on niin kuin alempana se vesi. Mutta huomattavasti alempana se oli kuitenkin. Sitä lähtee semmonen joesta, niin lähtee niin kuin mulle sinne talolle päin, niin semmonen jumalaton kanava. Kanava, mitähän se on hyvä. Minä keväällä kävin, kun se kuivu sitten, niin minähän kävin sitä dronea kahtomassa siellä. Niin eikö se pirumpi ollut ojan laita niin silmien tasalla, kun seisoi sillä ojan pohjalla, niin sehän oli tota... Mitä minä silloin mittaan sillä kepillä? Se oli melkein 1,5 metriä vettä siinä ojassa silloin. Niin sen ei olisi tarvinnut enää, no se pitää kyllä oikeasti tosi tuluva olla, että se nousee sinne minun pihalle se vesi, että se on. Sitten on jo maailmanloppu käsillä, jos se sinne vesi tulee. Mutta lähellä se kävi viime keväänä kuitenkin. Mutta on se nyt se on paljon alempana se on. Eihän siinä mitään muuta ole siinä Suomeen menevän tien kanssa ongelmaa, kun se vaikka kun siinä ristiin kulkee niin paljon ihmisiä töissä, että saa se töihin kulkeminen sitten hankaloittuu. Kun siinä ei ole hirmun vaihtoehtoja kulkea muuta kuin soutuvenneillä siitä, joka tohtii lähteä. Mutta kun mistä sen tietää, kun se saattaa... Siinä on niin valtava virta niissä vesissä, vaikka se näyttää, että se seisoo se vesi, vaan kun menee viereen kahtomaan, niin se menee melkoista vauhtia. Niin siellä kun joku tukki menee muutama senttiä tuolla veen pinnan alapuolella, niin siihen kun venneellä paakaset. Niin tiedä miten kääpi. No ei tietenkään moottorilla kyllä kestä ajia, mutta soutamalla. Soutamalla hiljaksi. Saattaisi jopa onnistuakin. Kaaliksi. Tästä se tuli komia. Sain minä kuitenkin puhelimella otettu edellisellä kuormalla. Tästä videoa, kun aurinko paistoi suoraan, justiinsa näkyy tuolla vaarojen yläpuolella puolikas aurinko, vähän reilu. Tuossa niin melkoista vauhtia menee vesi. Siinä on valtava virta. No tietenkin hämmää vähän sen, kun se tuota... Noista sillan noista mitään perustuksista noista talon jalakoista, niin
ottaa tuon pyörytti. Viikot 20-25 on Pelagings arpeetti on tässä päällystystyö. 0-4 kilometriä. Muuan kaveri se ei ymmärtänyt tuota 0-4 kilometriä. Sitten kun niitä on semmoisia kylttejä, että se on vaikka niinkö tuossa kun lähdetään tuonne Luuleanpää ajamaan tästä Kaaliksista, niin siinä tulee tuota ilmoitus siitä, että kun ne on kato katkaisseet niitä keskikaiteita siitä, kun se tulee se asfalttityömaa, niin ne on kato valmiiksi katkonut, että pääsee sitten kun alkaa pinnanveto, niin ja sitten se jyrsintähomma, niin pääsee kato aina puolta vaihtamaan, niin siinä on 0,2-6 kilometriä, kun siinä on kyltissä. Niin yksi kaveri se ei oikein poniannut sitä, että mitä se niin tarkoittaa se, että kun se on. No ei tietenkään tuota nyt, mutta kerran niin selvitin sitä hommaa, että kai jossa oli joku tietty homma, että se 2 kilometrin päästä alkaa. No mistä näytin, että se 2 kilometrin päästä alkaa? Minä ajattelin, kun tuossa kyltissä lukee, että asfalttitietyömaa 2-4 kilometriä. Eli se alkaa 2 kilometrin päästä ja loppuu 4 kilometrin päästä. Eihän se sen kummempi ole. Ja tuossa on ilmoitettu se, että näitä keskikaiteita puuttuu, niin alkaa 200 metrin päästä ja sitä kestää niin 6 kilometriä asti siitä kyltistä. Minä tekevinkään nämä pojankossit tuossa kalalla, kun ne oli peruutellut auton tuohon. Eikö on ne vissiin vieläkin siellä? Eikö ne ole vissiin pois lähdössä nyt, niillä on autot käännyssä? Näkyy jotta kantavan tuonne, ne kävelivät tuohon joen varttiin. Ei, tällähän on tullut lisää autoja. Mä en ainakaan nyt lähtikö sieltä tulee, mutta tätä vähän jarruttaa. Varmaan kalaa hommissa käännetty. On jo 20:12 kello ja purkaa ja tankkaale ja pitää vähän syödä. Otin rahkaa pitkästä aikaa, ihan naturellirahka, ettei mitään maustettuja rahkoja, niin syökästä vähän. Sehän alkaa yhtä lyömään silloin kello 2, joo ei se tuota. Kahden aikaa hallilla, se ihan passeli. Tyhjästä aamuyöhön asti reppi. Sitä vähän niinkö piristi, jos minä lähtisin hakemaan vielä kuorman, niin se tuota. Se menee sitten jo niin aamutunneille, että se aurinko alkaa jo. No ei se varmaan pitkä aika ole. Se varmaan reilun tunnin päästä jo alkaa tuolla meillä päin paistamaan. Mennään se. Paljonko sitä mennään nyt, jos tälleen on ihan suoraan, varmaan joku 50. 50 kilometriä niin suoraan tälleen niin noustaan ylöspäin, niin se varmaan siellä alkaa jo reilun tunnin päästä paistamankin aurinko. Se on niin pirun työlästä alkaa nukkumaan, kun se jostain aina näkyy se aurinkon valo, vaikka kuin yrität laittaa tuota. Mulla ei vielä mitään vanha-aikaiset verotangot, että ne on niinkö seinästä irti, niin kun ei ole semmoiset, että ne on että saa sieltä niin vettää sen seinää vasta sen verran, että se on suoralla tangolla. Tahtoo piru killottaa sieltä raosta sitten. Mulla on pimennysverhot siinä on, mutta eihän ne aja asiaansa, kun ne laijosta pääsee paistamaan. Se menee yksi viikko totuutellessa siihen, että se keskellä yötä aurinko paistaa. Kyllähän se alakoon tuntuu hullulta silloin, kun tuo on muut. No on tietenkin Kuusamossa
paasta, mutta kun en monta vuotta ollut tuolla etelässä, niin kesät, niin tuota... Niin. Se jotenkin vaan tuntui niin hullulta, että ne tullut, että kun yöllä aurinko paistaa. Sitä oli aivan sekaisin. Sekaisin silloin ensimmäisenä kesänä, kun täällä oli, niin ei, se tuntui, että ei sitä saanut nukutuksikaan. Mutta siihen, sehän nyt on selvä, kun tuossa napapiirin huudella asuu. Ne, jotka ei ole sitä kokenut, niin se on varmaan outo tilanne. Ja sitten semmoiset, jotka on asunut ikänsä siinä, niin sehän on normaali jutska. Kyllä, minäpä lähden mittailemaan ja äämistelemään. No joo, nyt tästä ollaan valtatiellä taas. Osta ranskalaiset grilliltä, älä autokaupasta. Hyviä nämä aijaa, mutta siinäpä ne taitaa ollakin ne hyvyydet. No. Niin se kestää. Noinko oli herkällä to. Eikö minä vetänyt kunnolla ovea kiinni? Pikkusen painaa kyynärpällä ovea, niin on varoitusvalo, että ovi on aattu. Eiltä tullut kettää takka. Röystelläänpä tässä. Tässä se on se maiseman näköalapaikka. Tässä ihan pysähtiä ottaa valokuvatusta. On sitä vettä ainakin. On sitä vettä ainakin. Ei oo troneessa, mulla on virtaa. Ois käynyt troneilla ottamassa aurinkon nousukuvat. Pitää panna latinkin. Tulee aina näitä aamuja vielä. Tavallaisia aamuja varmasti vastaisuudessakin. Ei sitä usko, että siinä on kelekalla ajettu tuota. Millahan minä olen sitä viimeksi ajanut, niin nyt kuukausi vähän tuostakin mahtaa aikaa. Hiruku puhaltaa kylyyn. Sitten se alkaa sitä lämmintä hönkimään, niin vasta se haukotuttaa. On menneet tuo kylmä niin luihin ja ytimiin. Ja hirveät. Aste, 2 astetta oli jo hallin pihalla pakkasta. Lähivaran, katoa jänikset. Onko ne vähän panohommilla ollut tuolla, kun ne lähti salamykkäisesti juoksentelemaan. Varoitti, että mikä se on riski. Miten se sanoo? Siellä minä pikkusen äkkiä kerkisin lukkeen, joku riski.
Risk for icing, miten siinä luki? Ajotieto, huimassa ajotietokoneessa. Anna vaan muuten volyymi pois. Näitä uusia autoja laittavat, niin tunnista ees. Kyllä siitä yli pääsee vissiin jotenkin, kun tuon auton kuljettaja on Suomen puolelta. Ei vissiin mikään hirmu tuluva ole, käyn vaan kahtomassa. Jos saa semmoisen kunnon thumbnail-kuvan, kansikuvan videon. Klikkikansikuvan niin sanotusti. Joko ne on puomeja tänne viritellyt? Justiinsa Facebookissa oli tuossa. Tämän päivän muistossa, että ne on, oli suljettu tämä tie, jota ei täällä vielä puomeja ole, mutta katsotaan. Onko se mennyt yli? Ei se kaukana ole. Mitä täällä on? Lokkeja saata. Mitä te täällä oikein kyttäätte? Mitä tällä on tällä tiedä? Eikö ne on paskantanut tänne? Kyllä se alkaa nousemaan. Ei se tarvitse enää paljon nousta, niin se tulee kokonaan tie yli tämän. Siitä se virtaa. Otetaanpa siitä. Hyvä ottaa täällä nyt maisemakuvia, kun ei kettä ole. On se hirveä tuo törkymäärä, mitä täällä on. Se on jotta ihan käsittämätön. Siinäkin, niin miten tämä menee tämä vesi? Niin se ei kato, kun se ei jaksa tulla tuon rumpu vettä, niin se nyt työntää tuolta väylästä tänne pellolle sitä vettä. Se tuossa oli, missä niitä lokkia jarrutteli, niin siinä on se rumpu. Mutta se ei vaan jaksa vettää, niin se tulee nyt tuota aivan virtaa tuota. No siinä näkee, kuin valtavasti siinä on virtaatus. Ja siinä pitäisi kuukauden päästä olla jo varmaan ensimmäisiä rehuja tekemässä. On valtavaa, on VV-virta. Sehän tuolta tulee sitten yli tuon.
Joo. On sitä hiukan verran vettä. Tässä on hiekkaranta tuossa kohti. Kommeita pyörteitä tulee tuosta, kun noista pilareista. Sillä on noista jalakosta, niin pyörittää tuota vettä. Tässä on vähän pidempi väli. Tuossa on seuraava. Tuolla on helvetti asunto vaan on. Eikä niillä nyt leiriä ottelu. Onko ne jätetty säälle tuonne? Ne on ihan vempeä tossa. Pyöräytetään mä takahdin tästä koronaparkin kautta. Tästähän sitä aija huitastiin tuota alakkuun tuota. Tekivät niitä koronatarkastuksia sillä. Se on joka paikka täynnä vettä. Komiot vaarojen siluetit tuolla. Näkki, ne on melko kaukana. Melko kaukana, missä se mulle ei ole. Ei mistä vaan vaikea. Mä osan täältä sanoa, missä se on. Minun missä minä asustan. Tuolla karkeasti. En tiedä miten näkyy kamerassa sormen osoitus. On pirskatti ja peemeli. Nämäkin on aivan tässäkin, niin tuosta laskeutan tuonne pellolle, niin no tuolla nyt pellolla sitten on kesällä, niin ketkä uimassa käypä, niin autoja pitää parkissa siinä. Ja tulee ihan kauhea tuota puun määrää, mitä tulee kello. Saa nähdä, onko se tuonne, kun mennään tuonne ylöspäin, niin paskalaitoksellakin kohta on vesipirtis. No ei se oo, jos se tuota... Tuo enempää on nyt tänne. Se nyt ennenhän piti olla. Oliko se 20. päivä? Niin se taisi olla. Tills vidare. Päivä ja tuota, siitä niin toistaiseksi voimassa oli ne varoitukset. Polttoaine on nyt halapa. 18.21 on diisseli. Se on itse asiassa halavempaa kuin pennas. Joo. Eikö missä? Ruotsin kruunu. Tuossa. 18.21. Euro 57 on tuolla teiksi mukaan nyt. Diesel on halappa ja se on, johtuu siitä. Mikä se on se hieno sana sille? Kun laitetaan niitä, no voi helvetti tuo. Että kun pannaan niitä uusiutuvia sekkaan, jakeluvelvoitetta on laskettu tuota, täälläkin, niin tuossa ei huomasi nyt, kun tankkasin Kaasporissa, niin se on ihan kirkasta se polttoaine. Se ei ole yhtään semmoista keltaista tai vihreätä, mikä se on. On väriltä ollut ne kun on sitä ympäristöhöpötyksiä seassa siinä.
Se oli aivan vesipuhasta se diisseli. Ja haiseekin erilaiselle. Melko hiljainen kylä. Täällä. Nyt on tuo kävyen liikenteen päällä. Ei oo enää iso rakotus sillä alla. Nämä oli viime vuonna, tänä päivänä siis niinku veen alla kaikki nämä. Tästä ei päässyt autolla, sen piti kiertää tulta. Vai ei se ottaa sekä enää hyvin kaukana tuossa, jos se vaan nousee. Ei se, en usko, että nousee. Ei oo tullut katsottua. Tää on tullut edes katsottua paljonko tuolla on niin riksulle ja tuolla on lunta, että nehän ne paljon vaikuttaa. Sieltähän ne lähtee, sieltähän ne alkaa tulla tuota. Sieltä se kun 6 metriä on lunta huhtikuun alussa vielä, niin sen tietää, että tästä on varmasti vettä täällä. Eihän täällä on vielä mitään hätää, ei likimainkaan. Siitä saattaa vaan... Kuusi on, nehän on lähtenyt jo kääntymään siitä. Kenenhän nuo on nuo puut, nehän saattaa... Perkele, nehän saattaa mennä minne vain tuosta, jos ne lähtee kelluun. Hohoho, pellataan töihin menin, niin... No mä näkee ihan selvästi, minne ne on noussut. Tai miten tämä on muuttunut tämä tilanne taas täällä. Tässä oli semmonen peltokohta näkyy, vaan se on aivan nyt täyttynyt sen aikaa, mitä minä kohta 12 tuntia sitten ajanut tästä ohi. Miten se tämä rillipaikka? Joko se on lähtenyt tuon saanan? Ponttoni saanut, niin ei se ole lähtenyt liikenteeseen vielä. Siinä oli eilen, että kun minä kävin kaupassa, niin porukka oli tuolla rillikodalle mennyt autolla. Ei enää tarvi mennä. Ei, kun se on köytetty nyt narulla kiinni tuo rantasauna ja tuo laituri. Joo, en ainakaan minä lähde tuonne kokeilemaan. Siellä oli tosiaan 2 autoa tuolla rillikanan vieressä. Eikä ne ollut pahasti. Olisiko renkaan verran ollut, kun nää hittaasti ajaa ohi. Olisikohan kumin vahvuuden verran ollut niin rattat piilossa tuolla. Mutta minä luulen, että jos nyt ajaa, niin on puolen vallin ratasta heittää. Joku kuikkaahan siinä norkoilee V-rajassa. Oo, aivan on tämä. On hienon näköistähän se on. Toivottavasti ei tuko. Kun laskee tuo tuluva, niin ei mitään 30 asteen helteet. On sitä kuule hieman sääskiä. Sitä pelättiin viime vuonnakin, että se tulee kauhea sääski kesää silloin tämän tuluvan takia. Mutta tuota, ei se... 3 kertaa, kun minä sytytin tuo termoseliin tuota koko kesän. Niin sanottu jo tuluva sääski. Semmonen oli se tuluva seuranta.